No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin esitellä teille tämmösen mun piirustuksen. Ja tää oli tosiaan mun polkupyörästä ja mun harjoitusvastuksesta. Ja tää nyt oli tämmönen, mä ajattelin, että mä näytän tän teille silti, vaikka tää nyt ei ole ehkä ihan onnistunut. Mutta joka tapauksessa mä huomasin semmosen jännän jutun, kun mä rupesin piirtää tätä pyörää, että et kun mä oon ajanut tää pyörällä tosi vitusti, niin huomasin, että mä pystyin niinku mielessä niinku käymään läpi kaikkia niitä muistoja, mitä siihen liittyi siihen ajamiseen. Tän mä haluan sanoa piirtämisestä oikeastaan, että sillä mitä sä piirtee, niin hirveästi merkitystä, koska kaikki piirtäminen niinku parantaa sua piirtäjänä ylipäätänsä, että sä voit tavallaan grindaa vaan jotain samaakin aihetta, vaan niinku kuukausitolkulla, ja siitä on silti hyötyä tavallaan, koska niin kuin mä sanoin, niin se ei ole se aihe, millä on oikeastaan merkitystä siinä, kun sä harjoittelet jotain piirtämistä. Mutta tästä aiheesta mä huomasin sen, että joo, että tää on aika hyvä siinä mielessä, että tästä tulee näitä niin kuin muistoja mieleen tuossa niin kuin ajamisesta, ja voi niin kuin siirtyä omassa mielessään siihen, ja silleen, kun mä harjoittelin täällä pyörällä tosi niinku aktiivisesti siihen asti, että mun polvet hajos, niin mä harjoittelin täällä pyörällä tosi kovaa, niin mä ajattelin, että no, mitä jos mä harjoittelisin, mitä jos mä veisin tän, tai mitä jos mä ottaisin jotain hyötyä tästä tähän niinku piirtämiseen kanssa. Mutta joo, tää oli tällainen. Kiitos, että katselitte.